Tervehdys täältä poluilta. Nyt ollaan ihan kotipoluilla. Sellainen 3 tunnin kevyt polkulenkki on puolivälissä. Lämmin päivä. Reilu 20 astetta lämmintä ja aurinko paistaa ja linnut laulaa. Mikäs täällä hölkkäillessä. Mutta katsellaan vähän vielä maisemia ja hölkkäillään eteenpäin ja paneudutaan sitten tuohon toukokuun alun harjoitteluun. Nyt on sellainen toukokuun puoliväli ja karhunkierrokseen on reilu viikkoaikaa. Eli treenit on tehty. Tää on ehkä sellainen viimeinen pitkä lenkki. Ja nyt sitten loivennetaan ensi viikko kohti karhunkierrosta. Mutta jatketaan vähän matkaa. Tervetuloa lenkille mukaan. Kukkaa pukkaa. Joo, katsellaanpa vähän harjoituspäiväkirjaa. Mitä tässä toukokuun puolella ollaan saatu aikaan. Ei käydä yksittäisiä lenkkejä läpi sen tarkemmin. Se on sitä perushuttua, mattojuoksua, polkujuoksua, tiellä juoksua. Mutta otetaan tuossa muutama sellainen hyvä treeni esille. Nostetaan ylös ensinnäkin. Ensimmäisellä viikolla tuossa tiistaina tuli tehtyä tällainen kontrollitreeni 15 kilometriä. Juoksin sen vähän korkeammalla sykkeellä ja vauhtikin oli vähän kovempi kuin aikaisemmin. Kulki ihan hyvin. Kertoi sen, että elimistöstä saa vähän enemmän irti niin halutessaan. Ihan rennosti kulki, ei siinä mitään. Sitten seuraavana päivänä olikin tämän jakson pisin, tai itse asiassa koko kevään pisin, polkujuoksulenkki 4,5 tuntia tuolla Hangonniemen hienoilla poluilla. Ihan mukava, hieno kesäinen päivä, taisi olla vapunpäivä, kun juoksin ja hölkkäilin siellä hienoissa maisemissa. Ja sitten viikonloppuna juoksin tiellä sellainen 18 kilometriä 5 minuutin kilometrivauhdilla. Kulki ihan hyvin, mutta huomas kyllä, että tällaisia tiejuoksuja ja pitempiäkin vielä niin olisi syytä tehdä. Saisi sitä juoksuvoimaa. Eli tämä oli vielä tällainen määrällisesti ihan hyvä viikko. Seuraava viikko olikin sitten kisaviikko. Eli lauantain Helsinki City Run puolimaraton määritti sitten tätä viikkoa vähän enemmän. Että tiputin vähän määrää. Tuli sellainen 5,5 tuntia juostua. Siellä käkikukku. Kevät on. Ja viikolla tuli tehtyä sitten 2 tiellä juoksua, hiekkatiellä juoksua.
15 kilometriä ja 9 kilometriä meni ihan nätisti matalilla sykkeillä ja sai vähän juoksutuntumaa. Tuntumaa siinä. Et ihan mukavilla fiiliksillä oli lähteä puolimaratonin kisaan. Otin sen ihan tarkoituksella alun maltilla ja lopun vähän sellaisena niin kuin VK-harjoitteluna, hyvänä vauhtikestävyyslenkkinä. Eli alkupuoleen matkaan meni sellaista 5 minuutin kilometrivauhtia siellä jonon jatkona kevyesti hölkkäillen ja sitten toinen puoli vähän kiihdytellen, että aika parani siinä sitten vähän alle 1:43, että ihan hyvä VK-treeni. Treeni tähän paikkaan. Nyt tällä viikolla, nyt mennään keskiviikkoa. Tänään tulee sellainen 3 tunnin polkuilu. Ja maanantaina oli vastaava vajaan 3 tunnin polkulenkki. Nämä on näitä viimeisiä rasittavia tai vähän kovempia treenejä ennen karhunkierrosta. Eli tässä on nyt viikko aikaa vähän loiventaa ja sillailla ja kerätä voimia. Ja sitten hyvillä mielin karhunkierrokselle. Jatketaan vähän matkaa ja katsellaan maisemia ja hölkkäillään hieman. Sitten pieni uutistuokio. Muutin karhunkierroksen 8,3 kilometrin matkan 5,5. Eli tästä päästäänkin sitten sukkelasti ja sujuvasti viikon nostoon. Sehän on kisamatkan valinta. Ja lyhyesti ja ytimekkäästi kisamatkahan kannattaa valita sen mukaan, mitä kunto edellyttää. Ja hyvä olla sellaisessa kunnossa, että se matkanteko siellä sitten on miellyttävää ja mukavaa. Haastettakin voi toki etsiä, mutta se pitää olla vähän sellainen realistinen haaste. Joo, kunto ei ihan riitä 8,3. En lähde spekuloimaan, että miten se menisi, jos lähtisi juoksemaan sitä, mutta kattelee harjoituspäiväkirjaa, niin se on ihan passeli ja oikeastaan ihan hyvää tekemistä nimenomaan 5,5. Sen pitäisi kulkea ihan mallikkaasti. Mitä siinä sitten puuttuu 8,3 varten, niin pitkät lenkit, sellaiset 4 tunnin lenkkejä olisi saanut olla. Nyt mä taisin yhden tehdä eikä sekään kovin reippaalla vauhdilla, enemmän sellainen vaellustyyppinen. Eli 4-5 tunnin reippaita lenkkejä olisi pitänyt tehdä paljon enemmän ja sitten sellaisia pidempiä, haastavampia mäkitreenejä matolla hämmänesteen. Ja sellainen 2 tunnin oikein kunnon
tiukkoja mäkitreenejä, niin niitä olisi pitänyt tehdä, niin nyt ne jäi kokonaan tekemättä. Ja syyhän siihen on toi maaliskuu, joka jäi tuossa juoksematta, meni ihan ohi juoksemisen kannalta. Eli nämä treenit, mitkä huhtikuussa tehtiin, niin ne olisi pitänyt tehdä maaliskuussa ja huhtikuussa sitten jo steppi ylöspäin. Mutta onko tämä pettymys tiputtaa 8.3. 5.5. Ei ole. Hyvillä mielin lähdetään ottamaan uusinta 5.5. Joo, mutta ihan hyvillä mielin lähden karhunkierrokselle. Selkeästi paremmassa kunnossa kuin viime vuonna ja vauhti on varmasti sen mukainen, että on mukavampi rallatella siellä tuttuja polkuja nyt, kun siellä on kerran käynyt. Ja luntakin siellä taitaa olla enää 15 senttiä, sulaa varmaan sellainen 5 senttiä päivässä. Sielläkin on nyt lämmintä ollut, niin polut on varmasti hyvässä kunnossa tuossa viikon päästä. Mutta kiitoksia kaikille, jotka on seurannut mun treenejä kohti karhunkierrosta. Nyt se on enää loppuliimaksia vaelle, eli seuraava video tuleekin sitten varmaan itse kisatapahtumasta. Mutta minä toivotan kaikille kevyitä kilometrejä ja hyvää valmistautumista ja tsemppiä karhunkierrokselle. Nyt se on, morjes!